Uusi Suomi luonnehti tätä kahden suuren sotapäällikön kohtaamista seuraavasti. Se oli kahden sotilaan tapaaminen, jotka kumpikin taistelukentillä johtavat bolshevismia vastaan taistelevien yhdistyneiden kansakuntien puolustusvoimia, ja jotka tietävät toisiinsa sidottuina raudan lujalla päättäväisyydellä ainaiseksi säilyttää kansoillensa hankkimansa vapauden. On tultu johtajan päämajan karttahuoneeseen, jossa vieraille selostetaan sotilaallista tilannetta. Selostajana toimii tykistön kenraali Jodl, ja valtakunnan kansleri Hitlerin sekä Suomen marsalkan lisäksi ovat vielä läsnä muun muassa kenraali sotamarsalkka Keitel, kenraali eversti Halder ja kenraaliluutnantit Tuompo ja Talvela. Mutta laaja ohjelma ei suo pitkiä viivähdyksiä missään.